Ei. No et sä jää. Mä päästin vahingossa vuoteen. Mä jäin myös jollakin yksilössä sellaisella. Taasko tämä HIVtä nyt oli? Sä löikkeitot Mapsun kanssa. Hei HIV, nyt oikeesti vastaappa. Ai, että mitä? HIV. Mä en oo hyvää. Äijä oli Sano VT Gamer YKK. VT Gamer ÖKK. Jäikö? Mä pistin sut klipille, nyt mä oikeesti tuo lähtee internationaalista. Toi on sun gamer tagi nykyään. Hehehe. Niin. Sulla on kaikoo. Niin. Poika puhuu johonkin mikroaaltoon. Ei mun painella tuo kaiku. Mä kuulen mun äänen. Onks sä Oi, Unemployed HIV. Final Bossi? Mitä? Onks sä Unemployed Final Boss? En mä oo. Kuulkaa tuosta sanasta. Forwardaksi. Kuka on Rupies? Onko sun vuohella HIV? Onko sä God of HIV? Miksi mun pingi on joku ykkös? Nyt vielä ländetään loot-lekki, kuka ei sano, että en mä pystynyt ländään loot-lekkiin, kun se on niin Se naavoja. God of HIV. En pystykään. HIV. Ei saa. Onko sulla HIV? You know I never back down, never walk. Onko nykyään onko nykyään silläkin HIV? Älkää kiurukko. Vuohi TV. Mikä vuohi PV? Vuohi TV. Miksi te kiusaatte? Goat TV. Pääsikö Linnan juhliin? Joo. Mä olin viime vuonna jomissa. Jaa! Wallah. Käypä siellä Linnan juhlien etuovella. Voiko sä käydä oikeesti? Wallah mä kävin Ei sitä. joo, ei Wallah mä kävin. Turussa. Wallah mä kävin. Wallah. Hei mä ländään tohon mun markkerille, ymmärrättekö? Toi keltainen markkeri, niin mä yritän mennä Kysyit tonne mä? Kysyit mä? maalle. Mä en muista mistä sinne pääsi. No ei, sä et yritä sinä vieläkin, jos se toimii, niin sitten sinäkin tulet. Joko mä tuun? Mä menin Push Factoreen. Koska mä oon kuningas. Äläpä nyt bulituu tänne. Siis, Mä oon miksi se Eliasalla tulee pöllinen luuti? Mä oon, Kime. käsittekö te mä oon niinku, Eikö mä oon mä oon hän. Mikä tuo vuohi HIV nimi on vai onko se vuohi? Mä oon hän. Onko sä Mikkos Hänninen? Mikko. Onko sä Mikkos Hänninen? Mä en tiedä tommosista henkilöistä mikään. Ei Mikkos sinne Hänninen. pääse. Mutta lopetti jo. No niin. Onko sä Mikkos Hänninen? Jees, mä olin Ivo. Onko sä Mikkos Hänninen? No se on trolli. Mikä? No se on Trooppinen. trolli. Aivan. Älä Sä alat rooli. Mitä sinä puhut? Siis tää on oikeesti Mikkos Hänninen toi äijä.